harjukäynti niin, että oikea käsi jalka liikkuu samaan aikaan. Täällä kun menee harjukäynti, niin voi olla, että se on kamelikin, mutta näin kumminkin mennään verkolle. Ja voitte palata takaisin peruuttaen. Ja täällä näin selkä suorana. Ja ihan alhaalla. Pylly melkein lattiassa. Simpanssi. Kädet. Kädet eteen, potku tonne. Kädet eteen, potku tonne taakse suoraksi tuodaan jalat käsien viereen. Tän nimi on Gepard. Nyt ottakaa sen verran tilaa, että liikutaan poikittain tuonne verkolle. Eli tässä näin. Nyt kun teette tämän liikkeen, niin huomioikaa, että täällä keskivartalossa on vahva pito, mutta sen lisäksi niin tää lapa. Eli täällä lapassa on koko ajan tämmöinen aktiivinen pyöristys. Keskivartalo pitää ja täällä lapa pitää. Ja nyt tulee näin edetään. Tulee ristiin, viereen, ristiin, viereen. Ja sitten takaisin ristiin, viereen. Tästä seisovalta käydään lattiassa, pyöräytetään, noustaan ylöspäin. Täällä kädet vapaana, jalat vierekkäin, nousette ylös täällä. On tuttu liike. Eli lankusta lähtee tästä tämmönen asento. Ja toiselle puolelle. Näin. Katse tonne yläkäteen, täällä pito. Näin. X-kierto nimeltään. Ja lähtee tästä samasta. Näin. Ja tästä irrotetaan toi päällimmäinen jalka. Näin. Ja toisesta. Tää oli tanssijoita, niin tää on niille tuttu liike. Elikkä tästä lankusta lähtee ja täältä kiinni. Ja toisella puolella. Täältä. Näin. Kädet on ilmassa ja jalat on ilmassa. Ja tästä kierritään rauhassa niin, että kädet ei ota lattiaa eikä kengät. Koko aika keskivartalo on täällä. Jalat yhdessä.